No niin, täällä olemme jälleen kerran lähdössä mäkiautollamme Speed Kingillä. Ja kuskina on Ari. Minä olen apukuskina. Ja kyydissä ovat he, hän, Rapina ja sitten vain aletaan tästä lähtemään. Hei hei vesitorni. Olemme siis Roihuvuoren vesitornimäessä täällä Jollaksessa Helsingissä. No niin. Eiköhän sitten vain lähdetä ja nyt meillä on kypärät ja lasitkin. Wow. Lujaa kyytiä luvassa. Mikä toi oli? No niin, ja perillä ollaan. Ja matka sujui hyvin, joten kiittäkäämme jälleen kerran hyvästä kyydistä Speed Kingia. Ja kuskia. Ja tätä mäkeä. Ja kaikkia muitakin. Selostajaa. Niin, minua, joka olin kyllä äsken kuskina. Etupäin. Niin, no niin, mutta me lopetamme nyt tämän lähetyksen tähän. Rupeamme käännöstehtäviin. Juu, autoa kohti, kotiin kuljetukseen. Mutta nähdään.